taas vinkkivideon aika. Tiedäthän sen tunteen, otan tuolta yhden jutun, kun sulle sanotaan, että mittaa tiheys mallitilkusta tai valmiista neuleesta, ja sit sä otat sun mittanauhan ja alat sillä sihrustamaan ja miettimään, että mitenkäs tää nyt oikein tästä saadaankaan mitattua. Jotkut käyttää siihen tällaisia näppäriä aukollisia mittajuttuja, ja tää on kyllä niinku tämmönen tiheysmitta onkin ihan paras siihen, koska tää rajaa sulle sen alueen, miltä sä voit, tai millä sä lasket ne silmukat, jotta sun ei tarvii miettiä, että millä sä tää nyt mittanauha onkaan ja mitenkäs tää meneekään. Tällä videolla mä näytän sulle, että miten sä voit helposti itse tehdä tällaisen, eikä sun välttämättä tarvii. Toki tämmönen on hirveän näppärä, varsinkin kun se on täynnä rakkautta Minskuknitsiltä ja se kulkee ihanasti mukana, mutta koska nämä on tällä hetkellä loppu, enkä tiedä onko lisää tulossa, niin mä neuvon hätävaran, kun sä voit tehdä oman. Ja toki tässä on myös se hyvä puoli, että kun sä alat mittaamaan sitä tietenkin sunnuntaina, kun lankakauppa on kiinni, niin sä pystyt tekemään sen välittömästi. Tarvitset vain Saarioisen äidin tai jonkun muun pahvinpalan, joka auttaa sun tässäkin hommassa eteenpäin. Tän voi tehdä hätävarana tai hätätilassa myös ihan sanomalehteen, ei ole ihan niin hyvä, tai johonkin kirjekuori. Siinä saa heti kaksinkertaisen, niin se on vähän parempi, mutta pahvi, mikä tahansa pahvinpala toimii kaikista parhaiten. Ei ihan pientä, vaan vähän tämmönen isompi. Ja riisipuuropaketti on aivan loistavan kokoinen, tai joku muu. Kahvipaketista saisi muuten älyttömän hyvän, koska se materiaali on kestävää. Mutta lähdetään katsoa, että mitä täällä pahvinpalalla oikein tehdään. Eli tähän sä tarvit tämän pahvin. Mä käytän postikorttia tässä apuna. Joku tämmönen, missä on siis suora kulma, jota voit käyttää sekä tietty mittanauhan ja kynän. Ja lähdetään tekemään. Eli avataan tää ensin. Pakkaus. Ja piirrä tälle puolelle, että mä saan tästä nätimmän. Ja sit mitataan tähän niitä merkkejä siitä, jos halutaan se 10 senttiä kertaa 10 senttiä ala. Niin se olisi niinku tossa ja tuolla. Ja tähän voi vetää jonkun apuviivankin. Ja sitten katsotaan se toiseen suuntaan. 10 senttiä kertaa 10 senttiä. Tonne tulisi seuraava 10 sentin merkki. Ja nyt me katsotaan tämän kortin avulla. Mulla on tämmönen ihana terapeutilta saatu kortti. Tee enemmän sitä, mikä saa sydämesi laulamaan. Sitten mä rupesin neulomaan työkseni. Ja tämän kortin avulla me katsotaan, että me saadaan tästä kulmasta varmasti suora. Ja toi on se, mitä mä haluan leikata. Ja toi on se, mitä mä haluan leikata. Näistä tulee sitten suorat. Noin paljon se kuitenkin heitti. Muutaman millin. Sillä mun silmävaraisella tuli heti muutaman millin heitto. Joo, eihän se ole kuin muutaman millin, mutta sitten jos me mietitään, että se heittää sen molemmissa päissä, niin kyllä siihen kuulkaa jo silmukka mahtuu. Vähintäänkin yksi, jos ei useampikin. Noi on siis vaan nyt apuviivoja. Ja toi me voidaan katsoa. Nyt katsotaan seuraava kulma. Edellisen viivan avulla. Tuolta apuviivoja ei ole pakko piirtää ollenkaan, jos ei halua. Ja sitten tähän me saadaankin piirrettyä nyt kulmasta kulmaan. Katsotaan, että se menee vielä tuolla. Noin. Tossa. Sitten me otetaan sakset. Mulla on jossakin pienet sakset. Tähän voi käyttää isompiakin, mutta mulla nyt ei tietenkään niitä ole. Mutta pienillä saksilla tiedät, että saa vähän nätimpää jälkeä tuosta viivapierestä, ainakin näin alkuun. Noin. Tietenkin otin vielä käyräteräiset. Mut sit me leikataan. Tää aukko. Tähän. Ihan ympäriinsä. Nyt mulla on olo kuin pikkukakkosen askartelutädillä, mutta eihän se haittaa mitään. Eli leikataan tähän aukko nyt ihan ympäriinsä niitä meidän piirtämiä viivoja.
varten. Eikä se ole just niin millilleen, mutta tommoset useamman millin heitot, niin jätän ne tekemään. Nyt meillä on sitten valmis aukko. Näähän tietenkin joutaa täältä sitten myöskin leikata pois. Näillä ei ole mitään merkitystä. Näähän onkin jo puoliksi näköjään irti. Ja nyt sä voit laittaa tähän esimerkiksi nurjalle puolelle teippisuikaleet, jolloin se vahvistaa noita reunoja. Ja halutessasi sä voit sitten tälle oikealle puolelle laittaa tänne merkit noiden senttien kohdalle. Eli ihan joko nämä kaikki. Tai sitten, nyt mä en näe kun sormi on kohdallaan tähän niin kuin 5 sentin kohdalle, jolloin sä tiedät, että tässä on 5 senttiä mennyt. Tadaa! Valmista. Eli voilà. Laitoin tähän vielä vähän washi-teipillä tähän etupuolelle tarkennusta. Kirjoitin tänne ihanan viestin itselleni ja vahvistin sitten nämä 2, mitkä olin noin mitat laittanut tuohon etupuolelle, niin vahvistin sitten tänne taakse. Mutta nyt sulla on oma neuletiheysmitta. Esimerkiksi sä voit tehdä tän myös, mä oon joskus tehnyt sukkablokkeja tableteista, eli ostin Tokkarin alelaarista eurolla tabletteja, leikkasin niistä sukkablokkeja, niin niistähän voisi vallan mainiosti tehdä myös tällaisen vähän jäykemmän tiheysmitan, jos haluaisi, ja se kestäisi sitten kyllä aivan vallan mainiosti. Ainakin siihen asti, että saat tilattua sen oman puisen tai jonkun muun, jos niin haluat tehdä. Mutta ei muuta kuin tekemään niitä mallitilkkuja. Muista, että mallitilkulla on muukin merkitys kuin tiheys. Ja jos haluat siitä kuulla lisää, niin hei, liityppä mun sähköpostilistalle, niin sieltä saat viestiä muun muassa siitä, että mitä muuta merkitystä sillä mallitilkulla oikein on, sekä tietysti paljon muita neulepinkkejä. Nähdään taas. Moi moi!